Morjesta vaan. Tuli tuossa joskus taanoin tehty se pizzatesti, mutta mä tein sen uunitetulla pizzalla ja joku mainitti, että mikropizza olisi huomattavasti nopeampi. Ja tää on nyt vähän kuumaa. Niin testataan nyt mikropizzalla, koska mikron kanssa nämä reunat ei tule kovaksi. Uunissa nämä tuli niin kovaksi, että oli tosi vaikea niellä niitä. Ja kylmänä se ei uponnut nopeasti. Mutta nyt on tarkoitus testata, miten nopeasti tämä menee. Aika kuumaa se vaan. Ei me vielä testata sitä. Tää on oikeastaan vitu sama. Paikoilla. Valmiit. En tiedä mitä meni aikaa, mutta katsotaan se editointiohjelmaa. Tämän verran meni mikrossa. Uunissa meni määrätty määrä ja kylmällä meni määrätty määrä. Tästä on taas hyvä jatkaa eteenpäin. Katsellaan seuraavan videon parissa ja moro!